Tervetuloa kaikki tähän 6. tyrvääläisen trykiin. Ja taas kerran meillä on kotiseutukirjallisuus ja julkaisuasiat tässä pohjalla, minkä sitten varassa kerrotaan yhtä ja toista, että saadaan kuulla esityksiä. Ja tähän aivan alkuun niin haluan nostaa esiin yhden kiinnostavan opinnäytetyön, joka on tässä julkaistu, on valmistunut viime vuoden lopulla ja julkaistu sitten tämän vuoden alussa Turun yliopiston verkkosivuilla ja on ihan vapaasti luettavissa, eli tämä ei ole vähimmässäkään määrin kaupallinen tiedote. Päivi Tuomenoja, täkäläislähtöinen ruotsin kielen maisteri, on tehnyt oman opinnäytetyönsä aiheesta Svenska lånord i tyrvisdialekten. Ja tämä on siinä mielessä oli innostava tieto lukea tämän työn valmistumisesta, kun tämä on hyvin pitkään hauduttu asia. Aikanaan Heikki Ojensuu, joka 1295 keräsi Tyrvään murretta, hän kirjoitti sinne murteen keruun vihkoonsa keskellä kesää, kun hän havahtui siihen, että miten paljon on lainasanoja Ruotsissa Tyrvään murteessa. Hän kirjoitti itselleensä tämmöisen tutkielman työnimen ruotsalaiset lainasanat Tyrvään murteessa. Eli täsmälleen sama kuin tässä on sitten ruotsin kielellä tämä tutkielman nimi. Eli aika pitkään se kesti, että tämmöinen todella näki päivänvalon. Mä en tiedä, onko Päivi täällä mahdollisesti tänään, mutta jos oot, niin voit vaikka vinkata vähän, että täällä ollaan. En tiedä, löytyykö joukosta. Okei, mutta hieno työ ja kannattaa vilkasta. Mä poimin sieltä muutamia esimerkkejä. Siellä on paljon sanoja, osa sellaisia ihan ilmiselviä. Kaikki tiedetään, että nämähän Ruotsiin kytkeytyy, on hantaakia ja kartiinia ja tooppia ja orniinkia ja puustavia. On kyöräämistä ja petraamista. Tämä tutkielma on kirjoitettu ruotsin kielellä, mutta siellä on lopussa aika laaja suomenkielinen tiivistelmä. Eli sitä voi ihan viihteeksi lukea, vaikka ruotsi ei niin taipuisikaan. Ja tämä tutkielma huipentuu siihen, että vertaillaan miesten ja naisten näiden lainasanojen, murresanojen hallintaa. Todetaan, että molemmat tuntee näitä niin kuin edelleen laajasti, näitä vanhoja ruotsalaislainoja, mutta on myös eroja. Mitä tuntee naiset, mitä miehet. Ja nimenomaan naisten eduksessa naiset tuntee niin yleisesti ottaen tässä tutkimusjoukossa paljon sellaista, mitä miehet ei enää tunne tai käytä. Mä luen 2 viimeistä virkettä koko tutkielmasta. Sanoja, joita naiset käyttävät selvästi enemmän, ovat huusholli, jämpti, kammari, korsteeni, kraana, kryyni, kuuppa, köksä, loora, nuuka, paatti, brunni, tooli, pruukata, trehvata ja tällätä. Vain sanaa varvi miehet käyttävät selvästi enemmän. Nyt seuraavaksi puhutaan tyrväästä kartoilla, karttojen tyrväästä. Se on sellainen aihepiiri, tai karttojen kautta on kiva tutkiskella vanhoja asioita ja keskustella niistä. Kaivella muistia ja todeta, että mitä tietää ja mitä ei tiedä. Ja moni kotiseutuharrastaja harrastaa nimenomaan sitä niin karttojen kautta ja käyttämällä karttoja välineenä. Ja sen takia niin kuin tämä aihe puolustaa ehkä paikkaansa. Ja meillä on täällä 2 sellaista niin kuin ehkä aika intohimoista
karttaharrastajaa, kotiseutuharrastajaa pitämässä esityksiä. Anne Metsäpuro, joka pitää tyrvääläinen, on sukua etsimässä suurin piirtein tällä nimellä blogia, eli sukututkimuksen pohjalta. Ja on Saku Metsälä, joka pitää ansiokasta, voisi sanoa, että Pohjois-Tyrväätä ja koko Tyrvään asioita ja urheiluelämää käsittelevää sivustoa ja on tehnyt sitä jo hyvin kauan, paljon ennen blogien aikaa. Mutta mä en kerro enempää heidän taustoista tekemistä, että mä puhun niin päällekkäin siitä. Sen jälkeen sivutetaan hyvin nopeasti aihe Tyrvää vuonna 1900. Kerron kohta vielä minkä takia. Ja esitys päättyy siihen, että kun meillä on täällä uusi kirja julkistettavana näillä kirjapäivillä, Kankeat, hiljaiset ja tykyväiset, josta kuultiin tavallaan esimakua vuosi sitten. Matti Kankaanniemi kertoi tästä aihepiiristä, tyrväläisyydestä, tyrväisten kansanluonteesta, niin hän on tehnyt sen jälkeen puoli vuotta töitä asiaan niin kuin perehtymällä lisää ja on saanut ikään kuin tarkempia tuloksia asiassa. Katkes hetkeksi aikaa, mutta lähti taas. Ja kuullaan siitä, että mihin tämä tutkimus huipentuu. Eli tässä järjestyksessä tässä tullaan etenemään. Mutta en puhu pidempään, vaan kutsun tänne sitten Anne Metsäpuron pitämään omaa esitystään Tyrvää kartoilla, karttojen Tyrvää. Ole hyvä.